Tervetuloa taas Venemestari TV-pariin. Me ollaan tänään täällä Pasilan isossa talossa eli Helsingin messukeskuksessa ja Vene 15 Boat-messulla. Aamu varhaisesta liikenteessä, joten halli vielä kumisee tyhjyyttä, mutta kaikki veneet on täällä ja päivän teema on tämä, eli uutuusveneet. Tutustutaan ensin messujen venefinalisteihin, joita tänä vuonna on neljässä luokassa. Valitaan messujen avomoottorivene, retkimoottorivene, matkamoottorivene sekä purjevene. Tutustutaan näihin finalisteihin ensin ja paljastetaan lopuksi voittaja. Ensimmäinen ehdokas avoveneiden luokassa on Nordkap Enduro 705. Tämä veneesittely on oikeastaan pakko aloittaa tästä perästä ja tästä e-viruuden uudesta G2-sukupolven e-tech-moottorista, joka tarjoaa nimittäin melkoisen potkun tähän urheilulliseen keskipulkettiveneeseen. Vene itsessäänkin on tehty jo vauhtia ajatellen. Vauhtia löytyy huippunopeutta parhaimmillaan yli 50 solmua. Syvä 23-asteinen V-runko, eli sporttiveneestä on kyse. Viimeistelyltä tämä Nordkap on todella siististi tehty vene. Valmistetaan Puolassa Miragen tehtaalla, sama tehdas, mikä valmistaa myös kotimaiset suomalaiset XO-veneet. Sporttisuus näkyy ja tuntuu veneessä kunnon jakkarat, missä viihtyy kovemmassakin menossa. Mukavuuttakaan ei ole unohdettu, sillä tuotteen takapenkin alta löytyy esimerkiksi jääkaappi ja pulpetin alla on tilaa lisävarusteellisen vesiveeseen. Seuraava finalisti ehdokas avoveneen luokassa on kokkolalaisen uuden Tito Boatsin Nemo 580. Täysalumiinivene, missä alumiini on saatu kaatumaan varsin näyttäviin muotoihin, niin kuin näkyy, mutta se ei ole läheskään se erityisen poikkeavia juttu tässä veneessä. Katsotaan lisää kohta. Niin kuin näkyy, niin tämä Nemon perä on poikkeuksellisen avoin. Vene voi käytännössä peruuttaa laituriin kiinni ja ajaa vaikka mönkiän sisään. Se onnistuu sen ansiosta, että nämä kalusteet, eli pulpetti, penkit, tämä takapenkki, on kaikki kiinni turkissa kiskoilla ja näitä voi maun mukaan siirtää eteen ja taakse. Niin erilainen ja omintakeinen kuin tämä Nemo 580 onkin, niin mikään valtavirravenettä ei missään nimessä ole. Suomalaista käyttöä ajatellen pulpetti on melko pieni ja ei aina kovinkaan kummosta suojaa ajossa. Ja lisäksi hinta on varsin kova. Tämä veneen lähtöhinta on normihinta on 72 500 euroa. Säästetään tämä Nemon shokeraavin erilaisuus tähän viimeiseksi. Eli kuten jo tuosta aikaisemmin huomattiin, niin veneessä ei ole peräpeiliä. Tuosta perästä pääsee veneeseen sisään ihan esteettä. Siellä ei ole myöskään mitään keskimoottoria tai on sillä tavallaan keskimoottori, sillä tuosta tasaisen turkin alla konehuoneessa on kaksi Weberin 120 hevosvoimasta nelitahti turbokonetta ja vesisuihkuvetolaitteet. Kolmas finalisti ehdokas avoveneiden luokassa palauttaa meidät vähän lähemmäs perusveneitä ja vedenpintaa. Vella 600 BR, mikä ehdittiinkin jo koeajaa venemestarin numerossa 2/15. Vello 600 BR edustaa hyvin tämmöistä 6 metristä tuplapulpetti kautta Bowrider tyyppistä venettä, mikä on hyvin suosittu juuri nyt. Täysleveen tuulilasin ansiosta tänne matkustamoon saadaan on kohtuullisen suojassa. Läpikulku tapahtuu aukeavan tuulilasin ja välioven kautta keulan puolelle. Niin kuin näkyy tässä Vellassa on mietitty tarkkaan se, että pääsee kulkemaan sekä keulasta perästä ilman, että tarvii astua patjoille, eli selkeät kulkuväylät veneessä liikkumiseen. Lisäksi tästä pulpetista löytyy muutama uusi kikka, eli tuommoinen ylös taittuva pikku pöytätaso. Ja lisäksi tämä itse pulpetin alla oleva säilytys paljastuu täältä. Neljäs ja viimeinen avoveneluokan finalisti on Bayliner Element XL. Tämä XL kerkäsi voittaa Best of Boats Awardsin tuossa vuoden alussa, mutta on nyt siis ehdolla myös Helsingin Vene 15 Boat-messujen avomoottoriveneeksi. Tämän Elementin vedenalainen erikoisuus on tämmöinen M-runko. Se ei missään nimessä ole mikään uusi keksintö, se ei missään nimessä ole erityisen tehokas sen enempää nopeuden kuin polttoainetaloudellisen suhteen, mutta yksi asia, se on erittäin vakaa. Tässä Elementissä toteutetaan tämmöiseksi 5,5 metriseksi avoveneeksi melko poikkeuksellista tämmöistä kolmen tilan jaottelua. Eli keulasta löytyy
oma ryhmänsä, tästä keskiveneestä oma ryhmänsä ja perästä omansa. Sekä tuota keulatilaa että perätilaa pystyy muokkaamaan. Eli täällä on irrotettavat täytepalat, millä siitä saadaan niin kuin enempi penkki- tai kulkumahdollisuuksia tai sitten vaan ihan loikoilumahdollisuuksia. Tuolta peräpenkin alta löytyy myös sitten kannettava kylmälampu. Avoveneiden jälkeen siirrytään retkiveneen luokkaan ja sieltä ensimmäinen poiminta on Shannon. Tämä Merifisher tulee varsin mielenkiintoiseen pienten perheveneiden luokkaan. Hintaluokka on koneen kanssa, moottoriperämoottorin kanssa tuommoinen 40-50 000 euroa. Tarjoaa nelihenkiselle perheelle mukavat tilat viettää viikonloppua vesillä tai vähän pidempääkin matkaa. Kovinkaan paljon tähän luokkaan ja tähän hintaluokkaan näin paljon venettä tarjoavia muita vaihtoehtoja ei ole. Toinen finalisti on Askeladden C75 Cruiser, eli tämmöinen vauhdikas, iso day cruiser. Askeladden on kanssa hyvin näyttävästi päällepäin viimeistelty vene, ja tässä on hyvin toimiva avotila, missä on iso uusohva, taittopöydät. Myös tästä kartturin paikasta saa osan sohvaryhmää tai sitten apukuskin paikan. Lisäksi täältä löytyy pienet retkeilyvalmiudet pesualtaan muodossa ja tämmöisen näppärästi esiin taittuvan lieden muodossa. Tähän perätasojen toiminnallisuuteen on tässä Askeladdenissa panestuttu ihan mukavasti. Ensinnäkin täällä perässä on lisäuimatasot, mitkä helpottaa sekä laiturilta että vedestä veneeseen nousua. Tähän moottorikaivon päällä on tämmöinen kulkutaso, minkä myötä tässä uimatasolta toiselle ja poikittain tässä perässä on helppo siirtyä. Siellä on säilytystilaa tuossa peräpeilin perässä ja sisällä ja askelma, mitä kautta on hyvä kulkea. Lisäksi täällä on tämmöinen mukava, mutta pikku penkki, mistä voisit seurailla vaikka kun lapset polskii vedessä, kun ollaan jossain kohtaa ankkurissa. Retkiveneen luokan kolmas finalisti on Finnmaster T7, mikä on oikeastaan suora taistelupari tuolle äskeiselle Askeladden C75 Cruiserille. Käydään katsomassa Finnmasteria sisältä. Eli tähän Finnmasterin T7 avotilaan on saatu mahtua todella paljon istumapaikkoja. Tässä on lisäpenkki tässä sivussa ja iso uusohva, mikä tämä pääkupaikka muuttuu myös tarvittaessa apukuskin kautta kartalukijan paikaksi. Pikku detaili, mitä muistaa, että tämän koko luokaveneestä harvemmin löytyy, niin on sähkökäyttöinen pöytä, eli toi jalka on sähkötoiminen, se pöytä laskeutuu tai nousee ylös. Tämmöiseksi 7-metriseksi daycruiseriksi, niin tässä T7:ssä on iso avotila, mutta myös aivan poikkeuksellisen tilava kajuutta. Niin kuin näkyy, täällä on hyvä istumakorkeus, tupla vuode. Sen lisäksi myös saatu tämmöinen pukeutumispenkki tähän. Siellä on tilava tavaratila tuolla avotilan alla tai tuommoinen mini-pistopunkka sekä erillinen omassa kasetissa oleva vesi-WC. Sitten siirrytään retkiveneistä pykälään isompiin eli messujen matkamoottorivenevalintoihin. Tässäkin luokassa on kolme finalistia, mistä ensimmäisenä esittelyyn tulee Delta 33 Open. Ensivaikutelmaltaan tämä Delta 33 vaikuttaa massiivisen isolta daycruiserilta, mutta täältä löytyy paljon myös matkaveneominaisuuksia. Tämä iso avotila on muunneltava. Tässä on kaksi erillistä oleskelutilaa. Tässä perässä on aurinkotasosta oleskelutilaksi matkustamoksi muuntuva tila. Sekä sitten tuossa edempänä, missä on tämmöinen 4 hengen matkustamo taittuvien selkänojen avulla. Siitä saa muodostettua myös pienen ruokailutilan. Mutta Pekki vähän eteenpäin siirtämällä tuosta sivusta nousee pöytä tähän. Eli tähänkin saadaan tämmöinen pieni dinetti kautta oleskelutila tarvittaessa. Pentteri-varustus kattaa ihan kaiken tarpeellisen. Ihan hienosti toteutettu astiakaappi, missä on mukit, aseet, lautaset, kulmat, kaikille oma paikkansa. Huomionarvoista tällä avotilalle on, että tuo kuomu nousee tuolta koivulaudan päältä ja se kattaa tämän etumatkustamon kokonaisuudessaan tarvittaessa. Täällä kannen alla on varsin kelpo yöpymistilat, varsinkin jos ottaa huomioon tuo ulkomuodon, mikä ei kauheasti lupaa kenties tänne kajutan sisätiloille, mutta
keulassa on ovella suljettava niin sanottu omistajan kajuutta pari vuoteella, tilava keskikajuutta tuossa avotilan alla, missä on leveä pari vuode. Lisäksi poikkeuksellista tässä koko luokassa WC kautta suihkutila, missä suihku on omana koppinaan erikseen niin kuin varsinaisesta WC-tilasta, mikä on aina käytännöllinen lisä. Eli toinen matkamoottoriveneiden finalistiehdokas on tämä Nimbus 305 Coupé, mikä on Nimbuksen menestyneen Coupé-sarjan uusi pianokaini. Tämä on suunniteltu 4-6 hengen perheveneeksi ja normaali liukuvarunkoisia veneitä hieman alhaisemmalle koneteholle. Kevyyden ansiosta tähän sopii semmoinen 150 hevosvoimainen, 200 hevosvoimainen sisämoottori, mikä on akselivetonen, mutta se on toteutettu V-vaihteella, millä moottori on saatu tänne perään, mikä on taas maksimaalinen sisätila tuolla sisällä. Käydään tutustumaan sisätiloihin. Tämä 305 Coupé on suhteellisen leveä vene, tuollainen 3,3 metriä leveä, vähän reilukin, minkä ansiosta tässä salongissa on ihan mukavan tuntuisesti leveyttä, vaikka tuolla toisella puolella on hyvinkin leveä sivukansi. Tilaratkaisultaan tämä on ihan perinteinen, tämmöinen suorat sohvat pöytä välissä, mikä maksimoi sen käytettävän tilan. Meillä löytyy pentteri ja sisäohjauspiste. Nimbuksen tyyliin tämä etupenkki on hyvinkin helposti kipattavissa, milloin siitä saadaan paikka, korkeammalla istuttava paikka hyvällä näkyvyydellä kartturille tai apukuskille. Täällä keulakajutassa on hyödynnetty maksimaalisesti tämä rungon leveys, eli tämä keulavuode on käännetty pikemminkin poikittain kuin perinteisesti pitkittäin, mikä tietysti lyhyempää keulakajutta on saatu silti kohtuullisen hyvä pukeutumistila ja lattiapinta-ala tähän oven eteen silti käyttökelpoisen kokoinen pari vuoden. Lisäksi täältä löytyy toinen makuukajutta, mikä on tuossa salongin alla poikittain ja erillinen WC kautta suihkutila. Huomioarvoista tässä Nimbus 305 Coupéssa on tämä epäsymmetrinen sivukansiratkaisu. Eli tässä styrpuurin puolella on syvempi ja leveämpi sivukansi kuin vastaava tuo paapuurin puolella, mikä mahdollistaa sitten myös tämän ohjaamon sivuliukoven. Tämän ansiosta kipparilla on helppo päästä mukaan rantautumistilanteessa ottamaan köysien kanssa ja muutenkin tämä kulkeminen on nopeata ja sujuvaa tästä ohjaamosta suoraan sivukannelle. Viimeisen, mutta suinkaan vähäisin ehdokas finalisti messujen matkamoottoriveneeksi on Galeon 300 Fly. Tämä venehän on tuttu jo venemestarin lukijoille, se oli koeajossa numerossa 1/15, mutta muistin virkistyksessä käydään sisällä katsomassa, mitä veneellä on tarjottava. Tämän Galeonin vahvuudet on erittäin tilavissa makuukajutoissa ja muutenkin toimivassa kokonaisuudessa. Vaikka sivukannet on leveet, tässä kansisalongissa on ihan mukavasti tilaa, osittain tämän taittopöydän ansiosta, mikä mahdollistaa kulkemisen käytävällä tai isomman tarjoilun pöydälle. Pentteri on mukavan kokoinen, siinä on mukavasti laskutilaa myös tuossa pöytätasossa. Ja viimeistelyvaikutelmaltaan tämä on erittäin laadukkaan, laatuvaikutelmaltaan erittäin hyvän tuntunen vene, varsinkin kun otetaan huomioon hinta, mikä on omassa luokassaan erittäin kilpailukykyinen. Messujen purjevenefinalisteja on kolme hyvinkin erityyppistä purjevenestä. Ensimmäinen niistä on Bavaria Easy 9.7, joka on entinen Bavaria Cruiser 3.3, vähän pelkistetty versio, vähän edullisempi versio, kuitenkaan mitään pääominaisuuksia, eli tiloja tai purjehdittavuutta pois jättämättä. Toinen vaihtoehto on Far East 28R, tämmöinen hyvin urheilullinen, jopa kilpahenkinen purjevene, jonka kuitenkin varustaa auttavilla retkeilyominaisuuksilla. Ja kolmas vene on Arkkona 380, vauhdikas matkapursi, täysin mukavuuksi varustettu matkapursi, joka kuitenkin on hyvin purjehtiva. Siinä erikoisena myös Ocean Voltin sähkömoottori. Thank you.
Tuossa näkyy 8 voltin 15 kilowattinen sähkömoottori. Just. Se on ja se vastaa 40% dieselin vetovoimaa. Tarkalleen. Tuossa tuotetaan sähköä siis ensinnäkin omalla potkurilla. Nekin näkökulmien. Joo, se on niinku se koko osuvuotin järjestelmä. Eli 7 solmussa, mikä tällä välillä on mikä ongelma, niin tuottaa jo 500 wattia takaisin. Taitolla potkurilla. Ja se on rakennettu taitolla potkurilla koko järjestelmä. Ja sitten kun tässä on niin rajusti nyt aurinkovoimaa, eli kokonainen kilowatti saadaan, tai vähän päälle kilowatti on se teoreettinen maksimi tuossa isopurjeessa ja samaten tuossa rikissä. Eli puomi, maasto, tai masto, kautta taaro sitten peitetty myöskin noilla lainatkeinoilla. Ja sitten on sitten pikkasen myöskin tässä katossa, niin siinä on toinen kilowatti vähän päällä. Ja siksi mennään aurinkoisena päivänä, mennään 4,5 solmua pelkällä aurinkolla. Messujen venefinalistit on nyt esitelty ja äänetkin on jo laskettu, joten nyt on aika paljastaa voittajat tätä tietä. Aloitetaan palkintojen julkistus pienemmästä päästä, eli vuoden 2015 Vene 15 Board-messujen avovene Bella 600 VR. 2015 messujen retkimoottorivene on Finnmaster T7. 2015 messujen matkamoottorivene on Galeon 300 Fly. Messujen purjevene vuosimallia 2015 on Arkona 370Z.